Yarlan Coto 5, Staircase A, and the residential part of this complex. Ito ang Pretoman Force, Finland, 6 persons or 475 kilograms, 5 floors, built in 1989, Palmut Otis, turning 30 years old during this year, 2019. In the next year, 2020, this elevator will be inspected again. B1NA0595. Very nice elevator and a very beautiful place this is too. Beautiful architecture. An old factory, or actually building that has been converted into a residential building, I believe. In the late 80s. Tämä on Insta. Hei. Tuutko sinä alaspäin? En, mä menen alas. Joo, mekin tullaan sitten. Me tullaan nyt. Tulkaa vaan. Tässä on oikein tämmöinen ilmasto ainakin tässä hississä, sitä pulataan vähän. Kuulostaa siltä. Joo. Tai sit se on kuiluista siellä ylhäältä. Niin, se ottaa vain sitä paineista varmaan. Tässä on ventiili, niin tännekin tulee ilma. Joo. Ei lopu ilma. Oi, me ollaan niin hikisiä, että se on hyvä, että tuleekin. Näinpä. Me ollaan tuotu vähän kalusteita tuonne yläkertään. Vähän puhaltaa. Hyvää työtä. Oh, hienoa jälkeen tulee. Hienoa. Lahua ei ole enää kömpelissä.